Moni on pienellä budjetilla liikenteessä ensimmäistä pelikonetta ostaessa, varsinkin jos se tapahtuu nuorella iällä. Ymmärrettävästi harrastusta aloitteleva iästä riippumatta haluaa aloittaa pienellä budjetilla. Ehkä se harrastus ei osoittaudukaan niin mielenkiintoiseksi kuin alun perin ajatteli. Budjetti voisi olla pieni jostakin muustakin syystä. Yleisesti ajatellaan pelikoneen vaativan suuren, vähintään 1000 euron panostuksen, jotta tällä koneella pystyisi pelaamaan. Tosiasiassa näin ei kuitenkaan ole, sillä huomattavasti pienemmällä panostuksellakin saa jo tietokone, jolla pelailee suosituimpia pelejä, kuten CSGOta, Fortnitea tai GTA-V:tä. Pienempi panostus tässä tapauksessa on alle 500 euroa. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä KT Tradingin kanssa, ja tässä on heidän viestinsä teille. KT-verkkokauppa tarjoaa korkealaatuiset käytetyt tietokoneet edullisimpaan hintaan opiskelijoille, pelaajille sekä tehokäyttöön. Työntekijämme ovat kovan ammattitaidon omaavia tietonikkareita ja kaikki myymämme tuotteet on testattuja, kuntoluokiteltuja ja aina käyttövalmiina. Löydät myös muut tietokoneesi laitteistot ja komponentit heti varastostamme. Kaikkiin yli 29 euron tilauksiin saat ilmaisen toimituksen sekä 14 päivän tyytyväisyystakuun. Kampanja-aikaan saat koodilla JNS-5 5% alennuksen kaikista käytetyistä tietokoneista ktverkkokauppa.fi:ssä. Alennuskoodi on voimassa 31.10.2020 asti. Alle 500 euron pelikone saavutetaan käytetyllä yrityskoneella, johon on lisätty uusi SSD sekä uusi näytönohjain. Yrityksissä tyypillisesti tietokoneet on käytössä 3 vuoden ajan, jonka jälkeen ne vaihdetaan uusiin. Yritykset myös vuokraa tietokoneet erikseen näitä tietokoneita vuokraavalta yritykseltä. 3 vuoden vuokra-ajan jälkeen nämä tietokoneet palautuu takaisin sille vuokraavalle yritykselle, joka ne myy eteenpäin. KT Trading tai muut saman alan yritykset siis ostaa näitä tietokoneita kymmenien tai jopa satojen tietokoneiden erissä. Tämän jälkeen he putsaa nämä koneet, asentaa niihin nämä uudet osat ja sen jälkeen vielä asentaa sen koneen käyttövalmiiksi uudelle käyttäjälle. Näin rahalle saa hyvää vastinetta ja samalla säästää luontoa. Muutama asia tulee kuitenkin ottaa huomioon tällaisten tietokoneiden kohdalla. Ensinnäkin siis se, että nämä tietokoneet on järkevä ostos, kunhan pysytään tarpeeksi pienessä budjetissa. Sanoisin, että kipuraja on siinä noin 600 eurossa, jonka jälkeen yksinkertaisesti uuteen koneeseen saa parempia osia, erityisesti prosessorin kohdalla. AMD Ryzen prosessorit on nopeuttaneet prosessoreiden kehitystä niin paljon, että yli 600 euron tietokoneeseen saa uutena huomattavasti tehokkaamman prosessorin kuin tällaiseen käytettyyn yrityskoneeseen. 600 euron alapuolella tämmöinen itse kasattu tietokone voi olla hyvä prosessoriltaan, mutta siihen ei sitten samaan budjettiin saa mahdutettua hyvää näytönohjainta, jolloin pelisuorituskyky kärsii. Käytettyjen yrityskoneiden kohdalla saadaan semmoinen hyvä kombinaatio sekä prosessorista että näytönohjaimesta alle 600 euron budjetilla. Pointti numero 2. Käytettyjen yrityskoneiden päivitettävyys on aika lailla käytetty sillä hetkellä, kun se ostetaan. Tällaiseen koneeseen voi siis lisätä hyvin näytönohjaimen ja SSD:n, mutta erityisesti prosessori tulee olemaan pullonkaula, jos tätä konetta yrittää päivittää paremmaksi. Prosessoria voi siis päivittää tehokkaampaan oman sukupolven sisällä, mutta ei kuitenkaan uudempiin sukupolviin. Eli toisin sanottuna siinä vaiheessa, kun prosessorin suorituskyky ei enää riitä, niin siinä vaiheessa tulee ostaa kokonaan uusi tietokone. Tämän 600 euron rajan alapuolella tällä hintaa kuitenkin saapi parasta hintasuorituskykyisuudetta ostamalla käytetyn yrityskoneen. Mennään tähän seuraavaksi vähän tarkemmin. KT Trading lähetti tätä videota varten tämän tietokoneen Dellin Optiplexin, joka maksaa 400 euroa KT Tradingin verkkokaupassa. Tämän koneen hinta aiemmin mainitun alennuskupongin kanssa on 399 euroa, ja sen sisältä löytyy neliytiminen Intel Core i5-4570 prosessori, GTX 1650 näytönohjain, 8 gigatavua keskusmuistia, 240 gigatavuinen SSD sekä 500 gigatavun kovalevy. Tarkempi linkki tähän tietokoneeseen löytyy tämän videon tiedoista. Tämän videon aiheena olevan tietokoneen lisäksi me laitan tuonne tietoihin myöskin muita tietokoneita, jotka on vörttejä omaan hintaan nähden. Niihin löytyy kaikkiin linkki tuolta alhaalta. Tämä tietokone saapui isossa pahvilaatikossa, jossa on tietokoneen lisäksi virtakaapeli ja tyhjä näytönohjaimen laatikko. Näytönohjaan itsessään on siis jo valmiiksi asennettuna tietokoneen sisällä. Mukana ei kuitenkaan tule esimerkiksi näyttökaapeleita. Pikainen kurkkaus tämän tietokoneen sisään paljastaa erityisesti sateenkaaren värisiä kaapeleita ja erittäin pienikokoisen näytönohjaimen. Kaapelit on koneen sisällä siististi aseteltuina tai ainakin niin hyvin kuin ne voisi laittaa, koska yleensä tämmöisessä yrityskoneessa niitä kaapeleiden järjestyksellä sillä ei ole niin paljon merkitystä. Muutenkin ensivaikutelma on minun mielestä hyvä.
Prosessorin jäähdyttimen muuten kuuluukin olla sitten vinossa. Se ei ole tässä tapauksessa vika, vaan ominaisuus. Koneen kotelo on pienemmästä päästä, jos sitä vertaa itse kasatun tietokoneen koteloon. Myös paino on pienemmästä päästä, eli tämän koneen paino on alle 10 kiloa. Mitäpä mie turhaan selittele enempää tämän tietokoneen osista teille, koska kaikki tärkeimmät speksit on jo mainittu. Mennään seuraavaksi testaamaan, miten tämä kone suoriutuu eri tasoisissa peleissä. Testasin tällä tietokoneella CSGOta, Fortnitea ja Assassin's Creed Odysseyta. CSGO edustaa testipeleistä kevyttä päätä. Se on erityisesti prosessoripainotteinen peli, eli sillä on hyvä testata, mihin tämän koneen prosessori pystyy. Testasin tätä konetta Mr. Ulleticalin FPS benchmarkilla, joka on standarditesti CSGOssa. Tämä testi rasittaa konetta normaalia CSGO-matsia enemmän. Testin aikana ruudun päivitysnopeus oli suhteellisen tasainen siten, että ruudun jäätymisiä tai muita ei tapahtunut. CSGOn kaltaisessa kilpailussa pelissä tämä on elintärkeä asia. Keskiarvotulokseksi ruudun päivitysnopeudelle koko testin aikana tuli 217 ruutua sekunnissa. Tämä tietokone siis riittää CSGOn pelaamiseen myös 144 Hz pelinäytöillä resoluution ollessa Full HD tai sen alle. Fortnite on keskiraskas peli, joka käyttää sekä prosessoria että näytönohjainta. Hyvä tasapaino on siis tärkeää pullonkaulien välttämiseksi. Fortniteissa low-asetusten lisäksi käytössä oli 80% resolution scale. Erityisesti prosessori oli kovassa käytössä, eli suurimman osan ajasta sen käyttöprosentti oli 90 ja 100 välillä. Ruudun päivitysnopeus vaihteli 120 ja 170 ruudun välillä. Keskiarvo oli noin 150 ruutua sekunnissa. Testatessa laskeuduin kartalla Lazy Lakeen, ja tuloksissa tulee ottaa huomioon kartan eri alueiden vaikutukset suorituskykyyn. Kaikkialla luonnollisesti suorituskyky ei ole näin hyvä tai huono. Erinomaista tuloksesta on kuitenkin kyse. Assassin's Creed Odyssey on erittäin raskas peli, jolle en kovia odotuksia tälle koneelle antanut. Kone täyttää pelin suositellut osavaatimukset, ja se toimikin Full HD:lla ja Low-asetuksella yllättävän hyvin. Ruudunpäivitysnopeus pelin benchmarkissa vaihteli 50 ja 70 ruudun välillä, keskiarvon asettuessa tasan 60 ruutun sekunnissa. Tämä oli kova yllätys, sillä Odyssey rasittaa omaa parin tonnin pelikonettakin kovasti ja odotin, että peli ei toimisi pelattavasti tällä tietokoneella. Ubisoft on kuitenkin hoitanut tämän pelin optimisoinnin loistavasti, ja siten tätäkin peliä pystyy pelaamaan näinkin edullisella tietokoneella. Tulevaisuudessa pelit tulevat hyödyntämään jopa 8 ydintä tehokkaasti, mikä tarkoittaa tällaisen neliytimisen prosessorin sisältävän tietokoneen suorituskyvyn loppuvan kesken, sitten kun tällaiset pelit valtaavat markkinat. Tällaisia pelejä on jo jonkin verran. Esimerkiksi Battlefield 5 pistää 1440p resoluutiolla 64 pelaajan monin pelissä 6 ytimisen ja 8 säikeisen Ryzen 3600 senkin täyteen rasitukseen. Kuitenkin fakta tässä tapauksessa on se, että tämä muutos ei tule tapahtumaan ihan heti, ja toistaiseksi käytetty yrityskone on paras vaihtoehto suorituskykyisen tietokoneen saamiseksi pienellä budjetilla. Lopputuloksena tälle tietokoneelle voi sanoa sen, että tällä toimii pelit yllättävän hyvin, varsinkin hintaan nähden. Yllätyksenä oli erityisesti just nimenomaan se, että tällä koneella pyörii esimerkiksi Assassin's Creed Odyssey tai muut tämmöiset ihan uudet, raskaatkin pelit. Hinta-laatusuhdehan tällaisella tietokoneella on siis ehdottomasti kohdallaan, ja tällainen sopii esimerkiksi jonkun pelaajan ensitietokoneeksi. Ja miksei toki jollekin veteraanipelaajallekin. Erikseen tässä videon lopussa me vielä mainitsin KT Tradingin yritysläppärit. Tästä aiheesta KT Trading ei pyytänyt minua tässä videolla puhumaan, mutta mä haluan puhua tästä aiheesta, koska mä oon nähnyt parin viimeisen opiskeluvuoden aikana mun opiskelukavereiden tuskailevan heidän halpojen markettikoneiden tai markettiläppäreiden nimenomaan kanssa. Mulla on itsellä ollut käytössä käytetty yritysläppäri viimeisen parin vuoden ajan, kun mä oon opiskellut. Ja tässä näen käytössä tällainen käytetty yrityskone on huomattavasti parempi vaihtoehto kuin ihan täysin uusi markettikone samalla hintaa. Halvat markettiläppärit on erittäin hitaita käytössä ja ne vanhenee suorituskyvyn puolesta muutamassa vuodessa. Yritysläppärit on puolestaan sitten suunniteltu kestämään huomattavasti enemmän ja ne tarjoakin parempaa suorituskykyä sekä akun kestoa. KT Tradingiltä sattui löytymään täsmälleen sama läppäri kuin mikä mulla itsellä on ollut käytössä tämän kahden vuoden ajan, eli Lenovon ThinkPad T440p. Hintaa tällä tietokoneella on 400 euroa KT Tradingillä, ja tämä suorituskyky tällä koneella on ihan eri luokkaa kuin samanhintaisilla markettiläppäreillä. Tällä minun omalla läppärillä minun editoinut muun muassa 4K-videoita muutaman kappaleen tällekin kanavalle, kun taas tämmöinen vastaavan hintainen markettiläppäri, niin hyvä, että sillä pystyy nettiä selaamaan tai jotakin videoita edes katsomaan. Edes 4K-video ei varmasti pyöri tämmöisellä markettiläppärillä. Siinä on siis vissi ero, ja minä suosittelen ehdottomasti hankkimaan käytetyn opiskelijaläppäri.
Mutta tässä kaikki tällä kertaa. Tykkää, kommentoi ja harkitseva tilaamista, jos kanava sieltä miellyttää silmää. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens!